Eli mä vaikutan tällä hetkellä Multicolored Dreams-nimisessä katutaidekollektiivissa. Pyritään edistämään laillisia katutaideprojekteja ja erilaisia tapahtumia pääkaupunkiseudulla tähän asti. Ja kutsu kävi sitten tuossa viime syksynä, eli puolisen vuotta sitten, tänne Poriin tekemään teosta museon sisälle. Ja sitten siitä jatketaan maaliskuussa, palataan toisen taiteilijan kanssa, vetään nuorille workshoppia. Tämmöinen edustetaan 8 hengen kollektiivia nyt tällä hetkellä kahdestaan. Niin. Mua kysyttiin täällä se yhteisnäyttely ja sitten tulin tänne ja maalasin. Joo, eli lähdettiin työstään hommaa sillä, että väri valittiin ihan randomilla vissiin. Olisi ollut siinä ehkä paria tai suosikkiväriä, mutta nyt sillä ei ole mitään paineita siitä. Ja lähinnä niitä hyviä sävyjä vaan, mitkä nyt näytti kivalta. Ilman luonnosta ollaan tehty aika paljon yhdessä, niin sillä ei ole löytyy semmoinen yhteinen sävelä. Toi pujari tekee noita hahmoja ja sitten mä yleensä hoidan näitä taustajuttuja, niin se on aika simppeliä. Joo, eli lähdettiin työparin Teokuksen kanssa suunnittelemaan suurta teosta, yhteisteosta, joka edustaisi mahdollisimman hyvin sitä meidän koko 8 hengen kollektiivia. Sitten oli muutamia tällaisia pikaisia luonnostelusessioita, mutta hirveän nopeasti se muotoutui siihen se pohja siihen meidän duuniin. Ne oli ne jotkut jutut. Ja plus sitten se, että molempia kiinnosti ne kirjaimet. Että mulla on ne kyrilliset aakkoset ollut niin tosi vahva juttu. No, aika pitkälti heräsi taas yksi aamu tuolla maalla, missä nyt on asustellut viimeiset 5 vuotta. Niin siinä asuu sellainen psykoottinen nuori jantteri naapurissa, teini-ikäinen tyyppi. Ja tulee aina aamuisin siihen ovelle ja alkaa puhua kaikkia salaliittoteoriaa sun muuta. Ja se on aika mennyt silleen korvasta toiseen läpi silleen, mutta täällä jotenkin se iskostu se paska, mitä se jauhu geenimanipulaatiosta. Se sit jäi päälle ja nyt se on vissiin koko tämän homma aihe. Paha, se ei ole enää mitään sanoa, kun ääni ei lähde pois päältä. Molemmilla aika selvät sävelet, että mitkä on ne tärkeimmät elementit, mitä siihen haluaa. Mulla on aika tyypillistä myös kaikki tollanen niinku, rakennustyömaahan liittyvä estetiikka ja sekoittuneena venäläiseen värimaailmaan, niin kuin toi turkoosi tai vahva sininen, joka mun tekemistä leimaa, niin on sieltä Venäjältä myös. Siinä kaksi hyvin erilaista maailmankuvaa pyritään kietomaan yhteen ja esittämään ne rinnakkain. Et ehkä just tarkoitus on tuoda esille erilaisia katutaiteen elementtejä ja mahdollisuuksia samalla seinällä. Silleen kiva työskennellä ihmisen kanssa, johon voi niinku luottaa, että ottaa hommat tosissaan. Porukka on ollut ihan huikeeta, koska on kumminkin tunnettuja nimiä ja on hauska nähdä, mitä tällaiset tyypit saa täällä aikaiseksi. Että moni heistä on kyllä mun suuressa arvostuksessa ja pidän kyllä kovasti aikaisemmista töistä, mitä ovat tehneet. Ja kyllä uskon, että he täälläkin näyttävät kyntensä.
periaatteessa normaalisti maalaa leveää pintaa, täällä pääsee maalaa korkeampaa, niin pääsee toteuttaa itseään vähän eri tavalla. Telineet tuodaan sulle nenän eteen ja jotenkin mun mielestä hämmentävä. Niin ja siisti juttu silleen, että ois voinut niinku pyytää tietyn väriseksi, että on seinän valmiiksi maalattu, että kaikki kyllä kannetaan ihan niinku tarjottimella. Tarvi kun taiteilijan itse vaan vaiveltua paikalle. Kaikki on niinku valmiiksi. Kaikki on puhdasta ja niinku kalassa, likasta ja paha hajasta. Joo, ei tarvitse kuusi luodimenkiä. Oikeastaan toi lintumies, toi mun hahmo, joka näkyy täällä Porissa kans, niin se on sellainen mun, se on sellainen mun oma katuhaukka. Että sen selässä mä ikään kuin lennän tuolla julkisessa tilassa ja se on tosi tärkeetä mulle, että on sellainen ikään kuin alter ego. Aika lähelle omaa kuvaa, koska on vaikea välillä katsoa peiliin, mutta jollain tavalla kun sitä miettii, niin haluaa vaan nähdä itseänsä vanhana, onnellisena pappana, jolla on pitkä parta ja periaatteessa onnellinen vanha veijari. Kai tässä onnellisuuteen sitten pyritään. Kiitos.